Sami Päivärinta, selvitetään yksi juttu. No. Onko tässä ollut joku vetojoukkojen keskuudesta tuosta ilmaveivin tekemisestä, kun nähtiin sulta yritys hetki sitten ja viimeksi Loimarannalta? Ei ole kyllä ollut, että en tiedä mistä on tullut. Ei ole ollut mitään. Ei ollut vetoa? Ei ole ollut vetoa, tämä ei ainakaan mun korvaa tullut. Se on siellä podcastissa. Esitettiin tällä viikolla semmoinen väittämä, että Kerho tekee tällä viikolla joko tuossa Oulun pelissä tai sitten nyt lauantaina niin 3 maalia tai enemmän ottelussa, niin se olisi nyt sitten huomenna luvassa, niin teetkö sä kaikki nämä 3 maalia vai jakaantuuko joukkojen kesken? Mä veikkaan, että Huttunen tekee ainakin pari, mutta mä voin ottaa siihen jonkun syöttärin kylkyyn. Joku tekee sitten 3. Sami, ajattelitko seisoo huomenna taas päällä? Olettaen, että pelaat. En tiedä. Okei. Ei pysty seisoo päällä. Huomenna Iini Jussi. Ei pysty seisoo päällä. Sä kun oot Miru aika lailla ton meidän maskotin kokoinen, niin sulla voisi olla hyviä tipsejä silleen, miten sä voittaa huomenna maskottien Hämeen herruuden. Heittää volti. Sillä saa ainakin tyylipiste. Viimeksi kun toi sun ketjukaveri tossa uhos, että tekee maalin pelissä etukäteen, niin pitäisikö kysyä häneltä tänään uudestaan? Varmaan kannattaa käydä kysäsemässä. Aika kuumana on lapa sen jälkeen, kun käy kysymässä. Luvatko antaa hyvän passin siihen? Lupaan. Onko sulla mitään lupauksia antaa huomiselle? No, ei nyt mitään erityisemmin. Pelataan. Tai ketju pelaa samalla lailla kuin ennenkin, vaikka ne äijät vähän vaihtunut. Ihan hyvin on peli kulkenut ainakin omalta osalta. Samaan malli. Ei mitään maaleihin liittyviä lupauksia? Ei uskalla antaa, mutta aina sitä koitetaan tähän. Kasper. Sä aikamoista highlight-maalia tuolla Oulussa. Kerro vähän siitä. En mä tiedä. Se tuli aika luonnosta. En tiedä. Harmi, ettei mennyt. Haetko huomenna jotain samanlaista? Toivottavasti. Haettiinko tällä paikkaa hämeenlinnalaisten sydämestä? Toivottavasti. Antsa! What have you liked about the crowd here in Pohjantähti Arena? Oh, it's really great. It's a great play here. It's a great atmosphere here. I think a lot of fans come here, so I can't wait for tomorrow game. Huomenna 4. kerta pelikanssia vastaan tällä kaudella. 3 kertaa on tullut tukkaan, niin mitä lähdetään parantamaan niistä aikaisemmista kauden otteluista? No, ihan hyviä pelejä. Ollaan tiukkoja pelattu, mutta maalit on jäänyt uupumaan. Niin jos löydettäisiin se kiekko sieltä verkon perukolta pari kertaa enemmän, niin siinä varmaan tulee voitto. No nyt on ainakin puolustuspeli toiminut viime peleissä. Tuossa noin 2 maalia päästy 2 peliin. Eli se parannus pitää tulla nimenomaan sinne hyökkäyspäähän. Just näin. On se vaikea, kun mitä me 0 maalia vai 1 maali tehty, niin silloin on vaikea pelejä voittaa. Mutta mahdollisuus annettu nyt viimeistä pari iltaa itsellemme, että sitten se on vaan meidän homma tehdä maaleja. No mikä siinä puolustuspelissä on nyt mennyt jiiriin? No siis varmaan selvennetty pari asiaa ja jengi on omistautu, mikä on hieno nähdä, niin sitä kautta sitten hoidettu, pistetty vielä paremmaksi ja tietysti rajoittanut tosi hyvin koppeja kiinni, se helpottaa.